kiva aihe, vie ajatukset tuonne kevääseen tällä tavalla Kaamuksen kynnyksellä. Ja patikointimatkoista siis kuulemme. Minä en tule tässä suinkaan olemaan äänessä kovinkaan pitkään, eli mä olen Pitkäsen Kiia Kontikin markkinoinnista ja tulin ihan vain avaamaan tämän tilaisuuden ja kertomaan muutamalla sanalla Kontikista. Tosiaan Kontiki on varmasti ainakin osalle linjoilla-olijoista ihan tuttu yritys. Olen kutsunut meidän asiakkaatkin tänne kyllä osallistumaan, niin epäilemättä sieltä muutamia löytyy. Eli kyseessä on elämysmatkoja tarjoava jo 30 vuotta tätä asiaa tehnyt kotimainen ja yksityinen ryhmämatkatoimisto. Meidän asiakkaat ovat kaikenlaisia tämmöisiä toimijoita, yhdistyksiä, järjestöjä, seuroja, voi olla yrityksiäkin ja jopa ystäväporukoita. Ja omalla porukalla matkalle on yksi näistä meidän sloganeista. Toimitetaan siis tai tuotetaan räätälöityjä ryhmämatkoja eri teemoilla ympäri maailman, eli viedään suomalaisia maailmalle. Meiltä löytyy vaikkapa luonto- ja lintumatkoja, sitten löytyy näitä hyvinvointimatkoja ja kulttuurimatkoja, sitten löytyy metsä- ja maatalouden erikoismatkoja, täällä voi olla vaikka metsänhoitoyhdistys sitten asiakkaana, sitten erilaisia opinto- ja kannustematkoja, jotka menee ehkä sinne yhdistys- ja yrityspuolelle enemmän. Sitten on fanimatkoja urheilutapahtumiin, eli ne tapahtuu tuolla meidän Kontiki Sport brändin alla ja Inkamin matkat sitten vielä Suomeen, eli sitten tehdäänkin eri päin, eli tuodaankin ulkomailta meille Suomeen matkailijoita kokemaan meidän kotimaisia ihmeitä. Ja sitten katsotaan vielä pari juttua seuraavalta. Tosiaan meidän missiona on toteuttaa matkaunelmia, eli me tarjotaan erikokoisille ryhmille, juuri sille ja tietylle ryhmälle ja tietyn kokoiselle ryhmälle räätälöidyt teema- ja erikoismatkat sillä halutulla matkaohjelmalla ja halutun teeman mukaisesti kaikkiin matkakohteisiin maailmassa, minne meidän näkökulmastamme koetaan hyväksi asiakkaita viedä. Ja asiakas valitsee ajankohdan ja keston ja sen kohteen ja sen teeman ja esittää toiveet matkaohjelmasta. Jos toiveita tai ideoita ei ole, niin sitten meidän puolelta otetaan enemmän sitä kapulaa siinä kohtaa ja yhdessä nämä sitten aina muotoutuvat. Sitten katsotaan myös ihan käytännön asioita, tietysti majoitusta, ateriat, tarvitaanko matkanjohtajaa, opasta. Aika usein se tuo aika kivan lisän näihin teemamatkoihin ja joskus se on suorastaan välttämätöntä. Ja sitten tietysti se matkaseura tulee usein asiakkaan puolelta. Tosin ei aina, sitten voi olla myös näitä tämän tyyppisiä matkoja, niin kuin esimerkiksi näissä patikointimatkoissa, niin että on avoin ryhmä ja sinne voi vain osallistua ja sitten se hauska matkaseurakin tulee ikään kuin meidän puoleltamme. Mutta Kontiki vastaa joka tapauksessa sitten sitä ohjelman suunnittelusta, että se on juuri sellainen kuin halutaan. Tekee nämä käytännön asiat, varaukset ja tuotantoon liittyvät asiat, lennot, hotellit ja niin poispäin. Ja sitten me tarjotaan myös myyntialusta. Esimerkiksi jos yhdistys haluaa järjestää jäsenilleen matkaa, niin sittenhän se matka täytyy sillä tavalla saada myyntiin näille yksittäisille jäsenille ja astuu avuksi myös laskutuksessa ja myös markkinoinnissa. Ja asiakaspalvelu on meillä todella tärkeää ja kunnia-asia, että se toimii ja on hyvä yhteys sinne asiakkaisiin ja että meistä asiakkaat myös pitävät ja haluavat tulla uudestaankin matkoille. Ja tätä me valvotaan sitten näillä palautekyselyillä. Oikeastaan siinä pähkinänkuoressa Kontiki Toursista. Sitten voidaan mennä varsinaiseen aiheeseen, eli näihin patikointimatkoihin ja niiden hyvää tekeviin vaikutuksiin. Hei vaan, mä olen Katriina Nurmio ja tosi mukava, kun saan kertoa teille näistä patikointimatkoista. Tämä on mulle ihan sellainen missioasia. Mä saan inspiraatiota tuolta vaikka sinisiltä vyöhykkeiltä, missä hyvinkin iäkkäät liikkuu. On ne sitten 60-vuotiaita, 70-vuotiaita tai 90-vuotiaita tai 100-vuotiaita. Ja haluaisin vähän sellaista meille Suomeen ja länsimaihinkin, että pysytään hyvin niin kuin
aktiivisina ja toimintakykyisinä pitkään. Tuossa Kiia kertoi Kontikin sloganin ja mulla on muun muassa tällainen slogan, että kaikki johtaa johonkin, välillä mutkan kautta ja välillä suoremmin. Ja tässä mä kerron vähän siitä polusta, että minkälaisilla hartioilla mä olen nyt sitten matkanjohtajana näissä Kontikin patikointimatkoilla, että minkälaista kokemusta mulla on niin kuin siihen pohjalle. Mä olen toiminut opena parikymmentä vuotta ja sielläkin mä pidin siitä, että pääsi retkille, vedin leirikouluja, vein lapsia luontoon ja sitten se matka jatkui sitä polkua pitkin erilaisia juttuja, muun muassa olen toiminut terveyskauppiaana ja siitä matka jatkui hyvinvointikoulutuksia rakentamaan tuonne aikuiskoulutuksen maailmaan ja viimeiset 15 vuotta on toiminut siellä ja vastannut hyvinvointiin liittyvistä. Vuosi sitten kesällä valmistuin patikointioppaaksi. Ja nyt mä kutsunkin teitä sieltä linjoiltani mukaan tämmöisiin sanoisinko verkostoon tai tällaisen, että olisi mukava, kun tulisi niin kuin semmoisia ystäväporukoita jo, jotka matkustaisi aina silloin tällöin yhdessä ja inspiroiviin paikkoihin lähdetään patikoimaan. Ja nyt kun olen tätä reilun 2 vuotta tehnyt, niin siellä jo semmoista verkostoa alkaa ollakin ja saattaa olla, että linjoilla on niitäkin, jotka ovat mukana olleet ja sinne chattiinkin voi laittaa siitä tietoa. Näistä kuvista vähän nähdään mun tarinaa myöskin. Siinä pyöreässä kuvassa on mun oma patikointioppaani Karlo. Hän on pieni, mutta hän on tosi reipas patikoija. Hänen kanssa päivittäin tulee liikuttua. Siinä Karlon alla on, sen kuvan alla on sellainen kuva, jossa oikein tämä patikoinnin ihanuus musta kuvastuu. Siinä mä katson jonnekin, tämä kuva on Espanjan Caminolta, minkä mä oon 4 kertaa tehnyt, niin siinä se katse, mä varmaan katson tuonne eteenpäin, että mikäs kylä tuolta tuleekaan, ja jokos menisi Cappuccinolle tohon kylään. Että siellä patikoidessa, niin se on jotenkin niin leppoisaa ja ihanaa, jalat vie, pää tyhjenee ja ei tarvitse niitä valintojakaan niin kauheasti. Se on aika yksinkertaista elämää, siitä itse pidän. Tuo kuva kuvaa sitä. No sitten jos mennään toiseen reunaan, niin siellä tulee näiden patikointimatkojen yksi hieno asia, eli se, että siellä saa ystäviä seuraa. Tämä kuva on elokuulta Irlannin matkalta. Ja tosi mukavia porukoita siellä on ollut ja ystäviä sieltä saa. Ja näille matkoille voi lähteä yksinkin, koska täällä liikutaan yhdessä ja siellä kyllä seuraa löytyy. Keskimmäisessä kuvassa on siitä, että mä olen tuolla Senioriliitossa liikuntaseniori mun miehen kanssa. Siinä on Pekka vieressä, me paljon patikoidaan yhdessä ja Pekka on myöskin osalla näistä matkoista matkanjohtajana. Ja lähdetäänpä eteenpäin. Tässä vähän sitä taustaa, että patikointioppaaksi sitten valmistuin vuosi sitten, niin tosiaan suoritin matkailupalvelu- ja ammattitutkinnon ja siihen liittyi työharjoittelua. Mä olin Suomi-kerholla Teneriffalla kuukauden töissä ja tässäkin näkee, että millaisissa maisemissa näitä patikointireissuja voi tehdä. Että siellä vedin 2 kertaa viikossa patikan ja vedin puistojumppaa ja näin. Ja näillä patikkareissuillakin on tehty myös vähän semmoisia puistojumpan tyylisiä juttuja myöskin. Ja nyt mulla on kuvia meidän reissuista. Ja nämä kuvat kertoo enemmän, mitä mä voin niin kuin sanoilla välittää. Ja mä aloitan nyt tästä Espanjan reissusta, eli Camino Santiago de Compostelaan. Tämä reissu tehtiin viime huhtikuussa. Ja nyt kun mä kerron näistä tämän vuoden reissusta, niin siihen on sillä lailla hyvä syy, että ensi vuodelle on tarjolla näitä samoja reissuja. Siellä on yksi uutuus, josta ei ole kuvia. Ja se
uutuus on tuonne Italian Camino Assisille, että sellainen on tulossa. Mutta tämä Santiago de Compostelan Camino-reissu on tulossa ensi vuoden syyskuussa. Se ei vielä ole Contikin sivuilla, mutta tulee ihan lähiaikoina. Se matka itse asiassa on valmistunut niin kuin tänään sen nämä stepit, mutta ei tietääkseni ole tänään vielä siellä sivuilla. Tämä kuvaa aika hyvin sitä, jos otetaan vaikka sitä semmoista Caminon tai yleensäkin patikkamatkan päivää. Se lähtee sieltä aamusta, syödään hotellissa ihana aamupala. Tässä ollaan oltu espanjalaisessa hotellissa ja taisi olla Saamoksen luostarin lähellä tänä aamuna. Ja tämä kun on huhtikuuta, niin aamu on vähän semmoinen usvainen ja siinä on vähän enemmän sitten vaatetta vielä päällä. Päivät siellä yleensä selkenevät sitten. Ja maasto usein meidän reissuilla, niin tässä on hyvin tyypillinen kuva, että hyväkulkuisia polkuja tehdään näitä reissuja, mitä niin kuin hankalia maastoja ei siellä tule. Niin tässä ollaan aamulla lähdössä liikkeelle. Matka siinä jatkuu ja tämä Santiago on Camino, niin sehän kulkee siellä Galiziassa, eli se on semmoista vihreää Espanjaa ja hyväkulkuisia polkuja, niin kuin tästä nähdään. Tämä kuva on minusta siitä hyvä. Nämä kuvat on muuten aitoja, joko mun itseni tai meidän ryhmässä jonkun ottamia kuvia, eli nämä eivät ole mainoskuvia. Että nämä on ihan aitoja otoksia sieltä meidän matkalta ja sen vuoksi täällä voi tuttuja patikoijakin näkyä. Tämä kuva on siitä musta mukava, että näkee, että minkälainen tunnelma ja fiilis voi näissä reissuissa olla, että jos verrataan siihen, mitä kotimaastossa kävelee, niin täällä nämä maisemat on tällaisia, tuossa on reunassani vanhaa roomalaista kiviaitaa ja siellä on roomalaisia siltoja ja siellä tulee vastaan eläimiä, tulee lampaita, lehmiä, kanoja, kukkoja, jos nyt puhutaan tästä Santiagon Caminosta, joka on siellä Galiziassa, että siellä on paljon kyliä, että hyvin tämän tyylisessä maastossa liikutaan ja tämän tyylisiä näkymiä tulee sieltä vastaan. Tässä näkyy tämmöistä oikein vanhaa kivellä päällystettyä polkua ja patikoijan parhaat ystäväthän on hyvät vaelluskengät. Kovin raskaita varusteita näillä reissuilla ei tarvita, päivärepuilla kuljetaan ja kengätkään niin ei ne tarvitse olla sieltä raskaimmasta päästä, mutta hyvä on, jos tukevat nilkkaa, niin tämän näköistä on se meno siellä. Tämä on juurikin siitä, kun ensi vuonna tosiaan Camino lähtee taas sieltä Santiagon tai Saamoksen luostarin luota, niin tämä on just se seuraava päivä siitä. Tämä on semmoinen reissu, tässä on mun mieheni Pekka tässä kuvassa, missä me ollaan oltu kahdestaan. Me kannettiin meidän kaikki varusteet mukanamme, mutta näillä tulevilla reissuilla, niin siellä mennään kevyellä päivärepulla ja tavarat kulkee bussilla ja eläimiä on joka reissulla meillä siellä tullut vastaan, että vaikka tämmöinen näkymä voi olla siellä edessä. Ja nämä on kyllä semmoisia asioita, minkä vuoksi sinne on ihana lähteä, että niitä kokemuksia on. Tämä matka sieltä Saamoksen luostarista Santiago de Compostelaan on semmoinen vähän reilu 100 kilometriä ja siellä ei isoja kaupunkia sen matkan varrella enää ole. Sarja on siellä suuremmasta päästä, sekään ei ole kovin iso kaupunki, mutta tämmöisien kylien läpi siellä paljon kuljetaan ja yövytäänkin näissä kylissä. Ja tästä näkee sen, että on sitä samaa huhtikuuta, niin päivällä usein sitten jo aurinko paistaa ja mennään niin kuin teepaidassa, että nyt kun ensi keväänäkin niitä matkoja on tulossa, niin se on aika kivaa, kun siellä pääsee vähän niin kuin sitä kevättä vastaan, kun se kevät on tietysti siellä aikaisemmassa. Ja tässä näkee, että tuommoisella repulla pärjää sitten.
sitten. Tämä kuvaan tässä sen vuoksi, että näillä matkoilla on bussi mukana ja se on tukibussi, joka vie tavarat ja se on myöskin siellä turvana sikäli, että matkan varreltakin voi päästä kyytiin. Tässä on kuva meidän kuskista Joseesta. Ja kuka ensi vuonna sitten taas tulee, niin kuka sitten onkaan, mutta vastaava palvelu on siellä. Ja meillä oli sellainen käytäntö täällä Caminolla, että meitä on 2 opasta siellä, oli tänä vuonna ja on ensi vuonnakin. Ja mä olin siellä usein peräjoukoissa vähän niin kuin lammaskoirana, huolehdin, että kaikki, eli tämä tuo nimenomaan sitä turvaa, kun tänne lähtee. Ja mä tiesin aina siellä meidän toinen opas, Anna meni etujoukoissa ja mä olin siellä sitten siellä loppupäässä ja mä tiesin aina, että onko mun takana vielä väkeä, että pidin siitä niin kuin huolen ja sitten me kommunikoitiin tämän Joseen ja Annan kanssa, että okei, että nyt nämä, jotka on tässä kohtaa, niin haluavat kävellä loppuun asti, eli bussi saa mennä eteenpäin vaikka seuraavaan kohteeseen. Tai saatoin sanoa, että nyt meillä on 2 tässä, jotka haluakin mennä loppumatkan bussilla, jolloin sitten heillä oli mahdollisuus mennäkin vaikka viimeiset 5 kilometriä bussilla, jos näin halusi. Eli tämä on niin kuin todellista palvelua siellä, että junaillaan niin, että siellä on turvallista mennä. Tulevalla Caminolla niin ne päivämatkat on 20 kilometrin, nyt puhun tästä Espanjan Caminosta, syyskuun Caminosta, 20 kilometrin jommalla kummalla puolella ja yhtenä päivänä on jopa 29 kilometriä, mikä monesta saattaa tuntua, jos harkitsee lähteä, niin että on pitkä, mutta tämä bussi on siihen se ratkaisu. Me tullaan tekemään siellä niin, että se päivä, kun siellä on yksi pitkä päivä, se johtuu siitä, että siellä välillä ei ole sopivaa majoituspaikkaa, niin me tullaan ratkaisemaan se niin, että vaikka ensimmäisen 10 kilometriä voikin mennä bussilla, vaikka sinne Meliden kaupunkiin, se on juuri se väli, missä on se vähän pidempi, niin osa porukasta voi tulla vaikka mun mukana niin Melideen, ja jolloin matkaa on enää sitten semmoinen reilusti alle 20 kilometriä sinne. Ja osa voi sitten, tällä matkalla tulee Pekka mun mies toiseksi oppaaksi, niin jos haluaa kävellä sen pitkän matkan, niin vaikka Pekan kanssa sitten mennään. Eli tällä bussilla tuodaan sitä turvaa ja ratkaisuja, että jos tuntuu, että matkat on pitkiä, niin voi silti lähteä. Ja tämmöinen tosiaan syyskuussa tarjolla. Sitten ihan toisenlainen patikointireissu lähellä, eli Virossa. Tämä on viime toukokuulta ja nyt ensi vuoden toukokuussa on ihan vastaavan aikaan tarjolla tämä reissu. Vihulan kartanon maastossa, se on Lahemaan kansallispuistoa, eli laivalla yli Tallinnaan, tunnissa ollaan tuolla Vihulassa, eli helposti pääsee perille ja siinäkin matkalla pysähdytään semmoisille komeille Jegalan putouksille. Ja se, että ollaan lähellä, niin se on yllättävän omansa laista tuolla Virossa. Nuo metsätkin on vähän erilaisia, vaikkei olekaan Suomenlahti siinä välissä, niin siellä on vähän semmoista aarniometsän tyylistä ja tosi hyvät polut ja pitkospuut. Et nyt kun viime vuonna siellä on päässyt sinne kävelemään, niin voi kertoa, että siellä oli kivaa patikoida ja yllättävän jotenkin semmoista vaihtelua tuli kyllä siihen, mitä Suomen metsissä. Tässä näkyy Vihulan kartanoa ja sitä aluetta ja siellä pidetään myöskin tässä tehdään Asahia. Asahi on suomalaista terveysliikuntaa, olen Asahi-ohjaaja ja sitten patikan päätteeksi on hyvä tehdä vähän kehonhuoltoakin, niin tässä vähän jumpataan tai tehdään Asahia ja venytellään, kun ollaan tultu patikoimasta. Ja tosi ihana on toi Vihulan kartanon ympäristö, oikein kaunista ja ne rakennukset on hyvin kunnostettu. Me asuttiin vanhassa viinatehtaassa, eli sinne on tehty tosi tunnelmalliset nämä majoitustilat, niin ja vastaava tulee
tosiaan ensi toukokuussa. Sille matkalle tulee oppaaksi Signe, joka on tässä kyykyssä. Signe oli meillä viime matkallakin ja mahtava opas. Tunsi yrtit ja luonnonkasvit ja kertoi niistä. Ja hänellä oli rinkka selässä ja omatekoista yrttiteetä saatiin kaikki sieltä metsässä maistiaiset ja aivan ihana opas. Ja hänet on jo ensi vuodeksi buukattu, kun meillä oli niin hienoa siellä metsässä kuulla, kun hän kertoi näistä tämän metsän paikallisista asioista. Tämän näköistä maisemaa. Nämä on taas aitoja kuvia, mitä on sieltä kuvannut, kun käveltiin, niin vaikka tämmöisen talon ohi. Tässä on yhdestä ravintolasta, missä oltiin yhdessä syömässä, mihin ensi vuonnakin mennään, koska tämä oli niin mahtava kokemus. Siinä oli aika lailla ihan niitä pihan antimia, niitä kasveja ja yrttejä. Tämä oli toukokuuta, niin kaikkea tuoretta hyvää, niin oli ihan ihana ruokailu meillä siellä. Sitten Irlanti. Irlannissa olin elokuussa, eli täällä on kuvia sieltä, mutta täällä on myös muutamia kuvia. Vuosi sitten huhtikuussa oli myöskin Kontikin Irlannin reissu. Ja Irlannissa on semmoinen ihan oma fiiliksensä ja maailmansa, ja se on kyllä se niin vihreä saari. Ja tässä kuvassa näkee, että siellä on vuoria ja vihreyttä ja järviä ja näin, ja ihana ihan omanlainen niin kuin tunnelma siellä patikoidessa. Ensi kevään Irlannin reissus on siis toukokuussa, niin se on Killarneyhin, eli Killarney on siellä länsirannikolla, eli siellä missä on iso meri vastassa, eli Atlantin melko lähellä, ja tämä on sieltä viime vuoden huhtikuun reissulta, niin mun ottama kuva ihan sieltä. Siellä on ne mahtavat tyrskyt ja rannikot ja kalliot ja näin. Tässä on hyvin tyypillinen Irlannin maisema, missä patikoidaan, ja siellä näkyy noita keskiaikaisia raunioita, mitä siellä sitten mielenkiintoista historiaa pääsee myöskin sillä lailla näkemään. Killarneyn matkalla, niin siellä kun on se järvikin, niin siellä sitten yhdeltä patikalta niin tultiinkin venereissulla. Eli näillä patikointireissulla voi olla, riippuen nyt mikä matka ja mikä ohjelma, niin siellä voi olla sitten mukavia ohjelmia patikoinnin lisäksi. Tämä oli tosi mukava matkata kotiin tämän veneen kanssa ja kuulla sitten on mukavia nämä paikalliset oppaat siellä sitten kertovat sitä tarinaa. Tietysti kertovat hänkin sitten englanniksi, mutta kyllä siinä sitten pärjäiltiin ja kerrottiin mitä jos jäi jotain, ettei selvinnyt, niin kerrottiin sitten suomeksikin. Tässä oli toinen kotiin paluu yhdeltä reissulta, niin tultiinkin hevoskärryillä sitten kotiin, ja näitä vastaavia on ensi toukokuun reissussa tulossa. Ohjelmana Killarneyssa tulee olemaan myöskin tämmöinen irlantilainen ilta, missä on Celtic Steps esitys. Se on niin kuin Riverdancea ja tosi näyttävää, mukavaa meininkiä, irkkupubimeininkiä myöskin. Tässä näkyy sitä vaatetusta, mitä siellä Irlannissa tarvittiin. Irlantihan on vihreä sen vuoksi, että siellä aina välillä sataa. Ja se sade on siellä sillä lailla vähän toisenlaista kuin meillä. Mulla on mun tytär asunut yli 3 vuotta Irlannissa, että on sitä kokemusta sillä lailla vähän laajemminkin sieltä. Niin jos meillä marraskuussa joskus se päivä sataa ja on vähän pimeää, niin Irlannissa niin ne sateet voi olla 20 minuuttia, sitten tulee aurinko esiin ja tuuli ja sitten vaatteet kuivuu. Ja se on aika erilaista siellä, että
että vaikka siellä tietää, että usein sataakin, niin se kuuluu vähän siihen Irlanti-kokemukseen. Ja Irlanti on mulle ainakin opettanut sen, kun sieltä tulee, niin että sade ei ole mikään este mennä lenkille, että kyllä sateessakin voi mennä. Ja se ei tosiaan ole siellä yleensä niin kuin pitkäaikaista. Tämä on nyt tästä elokuun Irlannin matkalta. Meillä oli ohjelmaa siellä lammaskoira näytös. Siinä on Sam ja Maggie, nämä ihanat border colliet, ja se oli ihan pisteen päälle kyllä tällä matkalla, niin me saatiin nähdä heitä ihan työssään lampaita paimentamassa. Ja tässä näette tätä porukkaa, että miten siellä ystäviä on mahdollista saada ja mukavaa tunnelmaa ja meininkiä. Nyt kun mä tuossa aloitinkin vähän sillä, että on vähän missiona tämä, että tämmöistä terveyttä ja toimintakykyä ja näin, niin, ja tämmöinen kävely ja liikkeelläolo ja nämä patikointimatkat siihen yhtenä keinona, niin on meidän, minkä ikäisiä siellä nyt linjoilla sitten onkaan, niin kaikenikäisille se on niin kuin tärkeää. Ja mä oon tähän ottanut vähän näitä kävelyn terveyshyötyjä ihan nostona. Ja nämä on niin monesta lähteestä ja niin sillä tavalla, että en ole tähän nyt mitään tiettyä lähdettä nostanut, kun nämä on niin yleisesti tunnettuja. Eli tässä on näitä siellä on vaikka tyypin 2 diabetesta ja on sitten Alzheimerin tautia ja on sydäninfarktia ja sun muita, niin näihin, jos yhtä asiaa pitäisi niin kuin nostaa, että mikä on hyödyllistä, niin se on liikunta ja liikunnasta tämmöinen, joka vahvistaa niin kuin sydän- ja verenkiertoelimiä, keuhkoja ja näin, eli tämmöinen juurikin kävely, että se on niin kuin se kaikkein niin kuin hyödyllisin ja sitä kannattaa tehdä ja jopa jo sillä, että muutamia kertoja viikossa reilun puoli tuntia tekee, niin sillä on jo niin kuin oikein niin kuin selvät hyödyt ja mitä enemmän tekee, niin se hyöty toki kasvaa. Ja kun mä sanoin, että mulla on ihan missio patikoida entisten nuorten kanssa inspiroivissa maisemissa ja koota kiva porukka, missä saa ystäviä ja voi edistää terveyttään, niin nyt mä kutsun sua tänne patikointimatkolle ja tässä tulee mukaan nyt tämmöinen mun oma kantapääopisto, että mulle tämä on ollut semmoinen keino pitää yllä tätä kävelykuntoa, niin nämä matkat, kun näillä matkoilla kun on ollut, niin siellä sitä ennen matkaa tulee tehtyä näitä kävelyitä ja sitten matkan jälkeenkin yleensä ylläpitää. Ja matkalla niin kuin huomaakin, että hei, mä oonkin vähän, niin kuin mä oon aika vahva. Mä oon itse istumatyöläinen ja toimistotyötä tehnyt, niin sitten kun mä olen päässyt näille matkoille, niin, ja olen siinä sitten vähän terästäytynyt patikoimaan enemmän ennen sitä, niin se on ihan tuntunut. Ja nyt kutsun sinua myöskin, että tällä tavalla voi haastaa itseäänkin, että kun keväällä on tulossa matkoja, niin tässä on hyvää aikaa kasvattaa vaikka sitä kuntoa, jos tuntuu, että joku matka siellä on, että miten sitä itse mahtaisi niitä kilometrejä jaksaakaan. Me käydään kohta nämä tulevat matkat vielä läpi ja kerron niiden kilometrimäärät, niin sitähän voi lähteä sitä kuntoa vaikka kasvattamaankin. Onko se mitä kello on? Mulla ei ole tässä kelloa nimittäin. Puoli, okei, eli nyt ollaan puolessa välissä. Tai joo. Ja tähän on nyt koottu näitä ensi vuoden liikunnallisia elämysmatkoja, johon kutsun sinua sieltä linjoilta mukaan. Ja
ensimmäisenä sieltä on tulossa tämä patikointia Pyhän Fransiskuksen reitillä Italiassa, eli huhtikuussa 7.4. ja 12.4. Ja tämä matka, tässä lennetään Roomaan ja sieltä sitten Spoleton, Spelloon, Treviin, mitä kaupunkeja siellä onkaan, niin patikoidaan Assisiin. Ja tällä matkalla päivämatkat on sellaista 9-15 kilometriä, vähän lyhyempiä kuin tuolla Espanjan Caminolla. Ja tämä Assisin Camino, niin tämä alue on Umbriaa. Se on siellä Rooman ja Firenzen puolessa välissä suunnilleen. Monet ehkä Toskanaa tuntee paremmin, niin hyvin nehän on siinä niin kuin naapurissa, samantyylistä hienoa maisemaa. Eli siellä rauhalliseen tahtiin patikoidaan, siellä on oliivilehtoja, keskiaikaisia kyliä ja vuoristopolkuja. Ja tosiaan sitten ne päivämatkat siinä 10 kilometrin jommalla kummalla puolella. Sitten patikointia Vihreällä saarella eli Irlannissa ja se oli se Killarneyn matka. Mä olen tuo Italian matka, niin mä olen siellä sitten, sanon nyt vaikka lammaskoirana, no matkanjohtajana ja oppaana. Eli siellä on italialainen paikallinen opas ja sitten minä, eli turvallista, vaikka mentään vuoren rinnettä jotain polkua ja sun muuta, niin on edessä kokenut ja minä siellä sitten lammaskoirana perässä. Patikointia Vihreällä saarella se Killarneyn matka, niin mieheni Pekka on siellä matkanjohtajana. Siellä on kokenut Taija Howard, asuu Irlannissa, suomalainen, niin patikointiopas ja sitten Pekka. Ja se on tosiaan toi toukokuun 8. ja 13. päivä. Siinä lennetään Dubliniin. Siitä sitten nähdään Irlanti sillä tavalla, kun siinä matkustetaan saaren halki, eli Dublinista sinne Kerry-maakuntaan, sinne länsirannikolle, niin siinä nähdään samalla Irlantia. Ja itse olin vuosi sitten, tein tämän reissun, silloinkin oli tämä Taija Howard siellä sitten oppaana, niin ihan jo se matka Irlannin läpi, niin se oli tosi mielenkiintoinen. Irlanti muuttuu niin kovaa vauhtia tällä hetkellä, että olin ihan yllättynyt, vaikka ei ollut kuin pari vuotta siitä, kun mä olin viimeksi ollut Irlannissa, että miten Irlanti on kehittynyt eteenpäin, että jopa se matka siinä, ja siinä mennään yhden keskiaikaisen linnan kautta ja mennään pubiin syömään ja muuta, ja tullaan sitten sinne Killarneyhin, ja Killarney on semmoinen mukavan kokoinen kaupunki, mukavaa pubimeininkiä siellä, kun siellä päivät patikoidaan, niin iltaisin sitten pubiin ja mahtavat maisemat, se vihreys ja siellä sitten mennään sinne Atlantin rannikollekin ja nähdään ne, siellä on hienoja maisemia, kallioita. Irlannissa päivämatkat 8-12 kilometriä. Eli vähän lyhyemmät mitä noilla kaminoilla. Sitten Viro ja tämä Vihulan kartanon maasto 11.5. ja 15.5. Mä olen siellä taas lammaskoirana. Siellä on tämä Signe ja minä edetään sitten. Ja tämän vuoden toukokuussa kun tehtiin, niin nyt vielä siitä kehitellään ja parannellaan ja oli kyllä kiva reissu ja kivat maisemat. Ja tämä on tämmöinen niin kuin lyhyen matkan päässä ja laivalla mennään ja sillä lailla vähän niin kuin semmoinen vähän helpohko reissu sikäli. Patika on 8-10 kilometriä eli semmoisia matkoja ja siellä on tarjolla sitä Asahia myöskin, eli myös niin kuin
halutessaan patikan päätteeksi niin tätä Asahia. Asahi, kun on sitä suomalaista terveysliikuntaa, niin ehkä semmoinen tai chi, jooga, seisten on niin kuin lähimpänä sitä, mutta voi sanoa, että se onnistuu jo ekalla kertaa ja se on semmoinen matalan kynnyksen juttu, niin sitä on myös tarjolla sitten tuolla Virossa. Sitten Virossa on vielä tämmöinen sähköpyöräreissu ja nyt se on 12.5. ja 22.5. Mä olen siellä mukana ja mun mieheni Pekka vetää sitä ja kohta seuraavassa kuvassa nähdäänkin se. Niin niissä maisemissa pyöräillään ja pyörämatkat on taas semmoisia leppoisia päivämatkat 22-32 kilometriä sähköpyörällä. Ja siellä päästään vierailemaan näitä kartanoita, kun pyörällä sitten mennään vähän laajempaa sädettä, mitä kävellen, niin siellä mennään Sakadin kartanoon, Vihulan kartanoon, Altian kalastajakylään, Vösyn hiekkarannalle ja näin. Ja meitä on siis 2 vetäjää siinäkin. Ja me ollaan Pekan kanssa molemmat, kun me ollaan opettajia oltu pitkään, Pekka on ollut mua pidempään vielä opettajana, niin paljon pyöräreissuja tehty, että meillä on siitä semmoista kokemusta, että sekin on taas turvallinen reissu lähteä sähköpyörämatkaa kokeilemaan. Olisiko Kiia sulla näistä matkoista jotain kun sitten niin kuin Kontikin puolesta? Ja mä vielä tähän voin sanoa, että nyt tähän ei ole kirjoitettu sitä syksyn Caminoa, kun se ei vielä ole siellä myynnissä, mutta se on tulossa varmaan ihan lähiaikoina ja siis syyskuussa ja päivämäärät ovat 18-26.9. on siis Camino Saamoksen luostarista Santiago de Compostelaan tarjolla. Siellä olen siis minä ja mun mieheni Pekka ollaan vetämässä sitä reissua. Mä otan vaikka ton seuraavan kuvan, mistä nähdään, niin Pekka oli pohjustamassa näitä pyöräreissua 2 kertaa niitä reittejä pyöräilemässä Virossa ja tämän näköistä kukkaloistoa siellä oli. Tämä on nyt kesällä, kun hän oli siellä toisen kerran pohjustamassa, että saadaan hieno reissu sinne sitten. Mä vaikka vielä laitan tuon ja jos Kiia olet siellä linjoilla, niin onko sulla Kontikin puolesta jotain näihin matkoihin lisättävää? No oikeastaan voin hetken päästä sanoa jotain, mutta nyt mä voisinkin ottaa tähän väliin täältä jo kysymyksen, mikä oli tullut chattiin, liittyy ihan tähän viimeisimpänä puhuttuun asiaan. Eli täällä kysyttiin, että oliko jo viime kertaisella Viron matkalla sähköpyöräilyä? Ei ollut. Eli se on nyt ensi vuoden uutuus. Tämän vuoden matkalla oli patikointia. Joo. Millaisia odotuksia kohdistuu nyt niin kuin tuolta teidän matkanjohtajien puolelta tähän sähköpyöräilyyn, että mistä tämä idea tuli? Tämä idea tuli itse asiassa Kontikilta, Katri Niskaselta, mun yhteyshenkilöltä, kun tämä tuli niinkin spontaanisti, että kun olin lähdössä sinne Viroon Kontikin matkalle matkanjohtajaksi ja patikointioppaaksi, niin kerroin, että mun mies tulee pyöräilemään sinne noin niin kuin privaatisti. Ja se lähtikin siitä sitten se idea. Tämä on aika loistava esimerkki, että miten nämä ideat sitten niin kuin syntyvät ja muotoutuvat ja saavat lopullisen muotonsa. Ja aina hyvä tietysti keksiä ja kokeilla jotain uutta. Ja hyvä, kun teiltäkin löytyy nyt pyöräilytaustaa, niin tämä oli ylipäätään mahdollista. Sitten täällä oli kysymys, että tuleeko Kontikille syksyllä 2026 Irlannin patikkaa? Syksyllä 2026? Ei, toistaiseksi ei ole, eli on tulossa se toukokuu. Joo. Nyt mä Kiia sulta kysyisinkin, että otetaanko jo jako pois vai miten haluat? Katsotaan, mitä meillä on. No, tämä täällä. Annetaan vaan olla tässä.
Joo. Oikeastaan noista matkoista itsessään en nyt muuta tässä sano kuin, että kannattaa käydä katsomassa sieltä meidän sivuilta, eli tästäkin näkee kontiki.fi ja varmasti monelle ihan tuttukin osoite, niin sieltä löytyy oma osionsa vaellusmatkat, mutta löytyy myös käyttämällä sitä meidän matkahakua. Mutta ehkä paras on se vaellusmatkojen osio, joka löytyy hyvinvointimatkojen alta. Ja siellä on tietysti jokaiselle matkalle oma matkasivu kaikkine tietoineen. Ja aina voi olla myös tuonne meidän myyntiin yhteydessä. Tuossa näkyy dialla sekä meidän sähköpostiosoite että tuon myynnin puhelinnumero, niin sinne voi olla yhteydessä. Myös lämmin suositus näin markkinoinnin puolelta olisi tilata meidän uutiskirjeemme, ellette vielä tilaa. Laitan hetken päästä chattiin osoitteen, josta sen löytää. Ja kyllä jos tuonne meidän kontiki.fi-sivustolle menee, niin se sitä chat-ikkuna myös sitä tarjoaa. Eli kannattaa ehdottomasti tilata meidän uutiskirjettä, niin siellä näistä kaikista mahdollisista matkoista kyllä säännöllisesti sitten infotaan, että noin 2-3 kertaa kuussa tulee kirjeitä, että ei ihan jatkuvalla syötöllä pommiteta. Joo, sitten tänne tulikin itse asiassa vielä kysymystä, että tuleeko matkanjohtaja jo Suomesta mukaan ryhmän kanssa? Tulee. Eli Helsingistä lentokentältä. Sieltä ryhmäytytään ja porukalla mennään, että siitä eteenpäin tai satamasta, jos mennään tuonne Viroon, niin kyllä yhdessä liikutaan vähän joka vaiheessa. Jos pyöräily, erityisesti pyörämatka kiinnostaa, niin tässä Pekka on myöskin vieressä, että jos siihen liittyy kysymyksiä, niin häneltä siihenkin saadaan vielä tarkennustakin. Haluaisiko Pekka tulla pikaisesti esittäytymään ja sanoa jotain pyörämatkasta? Joo. Hienoa. Minä laitan sillä välin tuonne chattiin sen lupaamani linkin, mistä löytyy meidän uutiskirjan tilaus helposti. Noin. Joo, saanko puheenvuoron? Kyllä. Kiva, Joo. kun pääsit piipahtamaan. Hei kaikille ja mukavaa tämmöistä talvista pimeää marraskuun iltaa. Ja Katriina tuossa on kivasti kertoillut noista matkoistaan. Ja tämä pyöräilymatka tuohon Viroon Lahemaan kansallispuistoon, niin se syntyi tosiaan tämän vuoden aikana. Mä kävin 2 kertaa siellä. Toinen kerta oli semmoinen mä pyöräilin Tallinnasta Vihulaan, siinä on noin 100 kilometriä matkaa. Ja sekin oli yllättävän kiva, koska nykyään liikenne kulkee pääasiassa Narvan moottoritietä ja ne vanhat maantiet siellä, jotka halkoista Lahemaan kansallispuistoa, niin ne on todella hienokuntoisia ja rauhallisia. Ja siellä itse sisällä Lahemaan kansallispuistossa, niin tiet on semmoisia hyväkuntoisia hiekkateitä pääasiassa ja liikenne on todella hiljasta. Että siellä ihan oikeasti kuulee kaikki luonnon äänet. Ja sitten mä kävin toisen kerran vielä tarkemmin, olin 3 päivän reissulla itsekseni siellä, pyöräilin tarkasti kaikkia reittejä, kirjoitin muistiinpanoja, miten kannattaisi niitä reittejä tehdä. Ja sen voi sanoa, että se Viro on lähellä, mutta se on erilainen. Se on vähän niin kuin palataan ajassa noin 40-50 vuotta taaksepäin sillä tavalla kivasti, että maaseutu on idyllistä, luonto on vehreää, metsät on upeita ja ketkä ovat linnuista kiinnostuneita, niin lintumaailma on aika paljon rikkaampi kuin täällä Suomessa. Ja sähköpyöräilyhän se avartaa sitä liikkumista verrattuna ihan tämmöiseen tavalliseen pyörään, niin se auttaa. Niissähän on niitä eri tehoasentoja, joita voisit käyttää mielensä mukaan. Ja niin kuin sanoin, niin liikenne siellä on rauhallista ja kun Katriinan kanssa sitten mennään, niin toinen meistä on keulilla ja toinen on sitten siellä joukon häntäpäässä semmoisena, niin kuin Katriina käyttää tätä hauskaa sanontaa lammaskoirana, että on kaikilla turvallinen tunne ja vauhti mitoitetaan kaikille sopivaksi. Että ei ole tarkoitus hikipäässä mennä, vaan se, että pystytään aistimaan sitä luonnon rauhaa siellä. Ja kartanot on aivan upeita, ne on huipputason
vierailukohteita ja majoituspaikkoja. Tämmöisiä. Kuulostaa hyvältä. Se Viron maaseutu on todellakin niin. Se on vähän niin kuin tämmöinen mini-aikamatka. Hyvin kuvailit. Joo, tosiaan joo. Joo. Hyvä, kiitos Joo. ja mukavaa syksyä kaikille. Kiitoksia. Mä voisin palata vielä siihen kysymykseen siitä Irlannista, niin se, että se nyt on toukokuussa, niin Irlanti on ihan parhaimmillaan muuten toukokuussa, mutta tietysti, että mikä se syy olikaan, että miksi sinne syksyyn sitten, että jos ei vaikka toukokuussa pääse, mutta se Irlanti on aivan ihana toukokuussa nimenomaan. Joo. Satutko tietämään, että millaista siellä on syksyllä? Eikö siellä vähän ala sateista olla sitten? No kyllähän se keskisyksystä syksykin eteenpäin? siellä, Irlanti on, niin kuin, siellä ei ole niin suuria ne vaihtelut kaiken kaikkiaan, mitä meillä täällä Pohjolassa on, että kyllä siellä voi olla, siis syksykin ihan pitkälle jatkuu niin kuin sitä semmoista kesänoloista, mutta kyllä se hiukan sateisemmaksi ilman muuta muuttuu sitten niin kuin syksyä kohden, että mutta se on toisaalta se Irlannin juttukin, että vihreällä saarella sataa. Näinpä, se muuten olisi niin vihreä. Joo. Nyt se Pekka ehti siitä vähän karata, mutta täällä tuli kysymys, että onko esimerkiksi tavalliset ohjaustangon, varmaan tangot sähköpyörissä, onko niitä helppoa ajaa? Hän on ihan vieressäni, täältä tulee vastausta. Joo. Joo, toi on hyvä kysymys. Mä en ole nähnyt vielä niitä valokuvia niistä pyöristä, mutta ne on siis, se moottori on semmoinen Boschin mid-engine, eli se akku ei ole siinä tavaratelineiden alla, vaan se on siinä keskirungossa, jolloin se pyörän tasapaino on helpompi. Ja ne on semmoiset niin kuin trekking-pyörät, eli suoralla tangolla. Ja sitä mä en tiedä vielä, onko kaikki naisten pyöriä vai onko ne sellaisia niin kuin yleispyöriä, no miehet voi ajaa naisten pyörällä ja päinvastoin. Eli semmoisia ihan tavallisia suorarunkoisia, ihan tavallisia pyöriä mukavilla renkailla. Joo. Kiitos jälleen. Jes. Sitten tänne tuli kommenttia vähän kokemuspuolelta, että osallistuin viime kevään Viron patikka- ja asahi-reissulle, leppoisaa kävelyä luonnossa ja keväiset maisemat. Vihulan kartano oli hyvä valinta majoitukseen, mukavan lyhyt matka kohteeseen, suosittelen. Joo, tuossa oli kiteytettynä juurikin se Vihulan reissu, että se oli aikamoinen elämys, vaikka oli niin lähellä ja helppo mennä, niin tervetuloa vaan sinne Vihulaan ensi keväänä taas. Minulla olisi itse asiassa kysymys liittyen tähän Asahiin. Joo. Se oli uusi tuttavuus ja ihan todella vähän sitten tutustuin omin päin, että mitä se tarkoittaa, mutta voisitko Katriina vielä kertoa, että miksi Asahi on hyvä vastinpari patikoinnille? Miksi se on hyvä valinta tämmöiselle patikkaretkelle tai matkalle? Joo. Ja sikäli kun nyt nämä matkat, joista tässä kerrotaan, niin jompikumpi meistä on aina mukana, minä tai Pekka, ja me ollaan molemmat Asahi-ohjaajia, niin Asahi on suomalaista terveysliikuntaa, 4 miestä, joista yksi on lääkäri ja yksi on tämmöinen itämaisten lajien oikein grand old man, Keijo Mikkonen. Me ollaan hänen kouluttamia Pekan kanssa, niin se on, jos sitä lähtisi niin kuin hakemaan vertailukohtaa, niin kuin tuossa vähän kerroinkin, niin tai chi on melko läheltä, joogaa seisten, qigong, tämä kiinalainen terveysliikunta, niin eli sellainen vahva keskivartalo ja sitten semmoista liikkuvuutta kehoon. Ja aika helposti voisin niin kuin sanoa, että noilla matkoilla olen sitä vetänyt Virossakin, että siellä linjoilla kun joku on, niin on kokemustakin siitä, niin kyllä jokainen sitä teki siinä ihan ensimmäisellä kertaa. Että hyvin matalan kynnyksen liikuntaa ja sitä pystyy hiomaan ihan vuosikausia vaikka aina vaan niin kuin eteenpäin ja näin, mutta se on helppo niin kuin aloittaa. Että se sopii näihin, se on semmoista kehon huoltoa sitten täällä niin kuin patikoinnin ohessa.
Ja siitä jos saa kimmokkeen, niin Asahia tänä päivänä löytyy jo aika monista kaupungeista, niin se on semmoista, mitä voi itsekseenkin aika helposti tehdä. Et jos monet mieltää, että joku jooga on vaikeaa tai näin, se riippuu siinä, niin monen tasoisia asioita. Asahissa on semmoista toistoa ja rytmiä ja näin, on matalan kynnyksen. Joo, vähän niin kuin joogassakin on sitä toistoa ja rytmiä, sillä on paljon merkitystä, niin kuulostaa todella hyvältä. Joo. Tänne ei ole nyt toistaiseksi tullut lisää kysymyksiä, niin nyt itsekkäästi kyselen tässä omiani. Niin kengät tuli jo mainittua. Kaikki varmasti ymmärtää, että patikointimatkalla niin se sun työväline on ne hyvät kengät. Mitä muita vinkkejä antaisit, jos on jotain tarjota, niin jos on vaikka ensimmäistä kertaa lähdössä patikointimatkalle, että mitä ehkä tulisi ajatelleeksi? Joo. 2 kengät sinne reissuun, toiset vähän kevyemmät, joilla matkustaa ja toiset voi olla just semmoiset nilkkaa tukevat ja hyvin niin kuin sisäänajetut, että uusilla kengillä ei ole koskaan kiva kävellä niin kuin pitkiä matkoja alkuun, että ne kannattaa olla, että jalka on siihen totutettu. Sitten se on semmoista kerrospukeutumista ja kohteen mukaan, että nykyään on ihania vaatteita, on hengittäviä materiaaleja ja näin. Ja jos nyt vaikka Irlannin reissua ajattelen, jos se sadekin siellä tulee, niin nämä nykyiset materiaalit, ne kuivuukin aika nopeasti. Et ihan noi tuulitakit sun muut, niin jos siellä se sadekuuro tuli niin se saattoi olla puolen tunnin päästä se takki jo kuiva, että kerrospukeutumista. On ne sitten teknisiä ne alusvaatteet tai sitten merinovillasia, mitä ne sitten ovatkaan, ja lakki. Kun siellä ulkona ollaan ja sanotaan Caminolla sitten Espanja ja Italia varsinkin, niin hyvä hattu päähän, että aurinko ei porota ja aurinkovoiteet mukaan, eli suojakertoimet sinne, että ei siinä sen kummempaa, että mulla ei itsellä ole mitään hivistelyä noiden varusteiden suhteen, että niillä mä oon varmaan 10 vuotta kävellyt samoilla Haglöfsin, nyt tuli kyllä pieni, en mitenkään mainosta sitä, mutta samoilla kuorihousuilla niin olen 10 vuotta kävellyt noilla mun matkoillani ja niillä on tämänkin vuoden ollut, tietysti kun vähän semmoiset laadukkaat hankkii, niin ne voi sitten olla vaikka 10 vuotta. Niin hengittäviä ja siinä on vähän erilaisia koulukuntia. Jotkut tykkää siitä merinovillasta ja villapaidat muutenkin ja näin. Ja sitten jotkut tykkää vähän teknisemmästä ja niin. Et kengät on ne tärkeimmät. Hyvä. Hengittävät vaatteet ja mielellään ehkä sellaiset myös, mitkä tarvittaessa kuivuu, niin pääsee vähemmillä vaihtovaatteilla ehkä siinä kohtaa pakkauksessa. Joo, ja se kerrospukeutuminen, kun siellä tosiaan voi olla, että aamusta mennään takki päällä ja välipaita vielä siellä ja sitten ollaankin iltapäivällä teepaidalla, niin että pystyy niitä niin kuin vähentämään sitten. Joo. Semmoinen, mitä mä ehkä tässä haluaisin vielä nostaa, en tiedä minkä verran tässä on se tullut esille, niin näille matkoille voi hyvin lähteä yksin. Että täällä liikutaan, kun yksin matkustaminen on tänä päivänä niin kuin yleistymässä ja sitä tarvetta on, niin tänne voi hyvin lähteä. Täällä kun nämä patikoinnit niin tehdään yhdessä ja siellä on vähän sellainen se patikoinnin aikana se meininki, että siellä jutellaan ja ystävystytään, mutta saa mennä myöskin kuin omissa ajatuksissaan. Et meillä on nyt näillä parilla viimeisellä reissulla sekä Vihulassa tehtiin että Irlannissa, niin sovittiin, että 3. päivänä tehtiin semmoinen, millä nimellä sitä sanotaankin, retriittikävely tai muuta, että oltiin tietty vaikka 2 kilometriä siitä, kun lähdettiin eteenpäin, niin sovittiin, että puhelimet ovat taskussa. Kun oli sitten 2 päivää jo kuvailtu niitä hienoja maisemia siinä, niin puhelimet on taskussa ja sitten käveltiinkin 2 kilometriä ihan hiljaa. Se oli aika kiva kokemus.
Et siinä tuli semmoinen oikein, aistittiin sitä luontoa ja näin. Ja jos puhutaan entisten nuorten reissusta, niin silloin kun mä olen vaikka ollut nuori, niin ei ollut sitä kuvaamista ja sitä niin paljon kuin tänä päivänä, niin sitten mentiinkin vähän niin kuin ajassa taaksepäin ja käveltiin niin kuin hiljaa. Mutta siinä on ihan, niin kuin, sekin on ihan niin kuin vapaaehtoista, että haluuko mennä sen kävelyn ja millä sitä sanoo, on se sitten retriitti tai meditaatiokävely, mutta siitä niin kuin pidettiin, että se olikin semmoinen kiva kokemus. Eli siellä jutellaan, se on sosiaalista ja niin kuin näin, mutta saa mennä myös niin kuin omissa ajatuksissaan. Ja sitten niin kuin se, että jos yksinkin lähtee, niin siellähän mennään kahville porukalla ja illalla mennään yhdessä syömään johonkin, on se sitten Irlannin pubi tai mikä se sitten onkaan se kohde. Ja Caminolla esimerkiksi niin iltaruokailut on aina yhteisiä. Ja sitten mennäänkin nukkumaan ja aamulla taas tien päälle. Eli täällä niin kun, se on sellaista rentoa meininkiä. Jalat vie, pää lepää, saa ystäviä. Ja sitten se palkitsee, että jaksaa ehkä arjessa, kun sitä kuntoakin siellä vähän kasvattaa. Juuri näin. Ja jos on ehkä mielessä kävelyharrastus tai hölkkäharrastus, että aloittaisi, niin tämä voi olla aika hyvä tapa myös niin kuin launchata sellainen uusi harrastus. Ja siinä varmaan kannattaa sitten ehkä käydä jo vähän harjoittelukävelyilläkin sitä ennen. Mutta tosiaan nämähän ovat leppoisia ja ihan vasta alkajillekin ystävällisiä nämä reissut, eikö vaan? Kyllä, ja jos ihan vaikka Caminolle tuonne, vaikka Espanjan Caminolle, missä on niitä vähän pidempiä matkoja, niin vielä ehtii ja siitä voi saada motivaatiota siihen omaan kävelyn tsemppiin. Jep, joo, ja tosiaan sitten se oman tason mukaan niin on hyvä, että näitä vaihtoehtoja löytyy. Hienoa. Vielä ehtisi laittaa kysymyksiä ja nyt voi itse asiassa halutessaan testata, että saisiko jopa mikkiä auki, koska kävin tuolla asetuksissa vähän muuttamassa sitä, niin tässä nyt tulisi nopea minuutti vielä aikaa avata ja kyseistä, jos on jotain mielen päällä. Joo, oliko niin, että tämän videon saapi sähköpostiin tai johonkin, että saa houkutelluksi kaveria mukaan? Kyllä, ja kiitos jo etukäteen, jos jaat. Eli tulee linkki sekä sähköpostiin kaikille, jotka ovat ilmoittautuneet osallistuvansa, ja sitten tulee myös ihan yleiseen jakoon tuonne meidän sivustolle kontiki.fi/webinaarit. Hienoa. Hei kaikki. Hyvä. Meillä alkaa pikkuhiljaa aika loppua, mutta oli todella kiinnostavaa kuulla ja näistä matkoista konkreettisesti ja myös yleisemmin ja näitä tarinoita, että mitä kaikkia hienoja reissuja on jo alla ja mitä on tulossa, niin suuret kiitokset Katriina ja Pekka ja tietenkin isot kiitokset myös kaikille, jotka tulivat linjoille kuuntelemaan, niin lopetellaan varmaan tässä kohtaa ja laitetaan tallennetta tulemaan tässä lähipäivinä. Mukavaa loppuvuotta kaikille ja toivottavasti nähdään reissuissa. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos, moi.